Niin, arvoisat kansanedustajat, hyvä yleisö, kiitos meidän puolesta, että olet tullut paikalle seuraamaan. Mun nimi on Harri Laurikka, mä oon Bioenergia ry:n toimitusjohtaja ja lähetän bioenergiatoimialan terveisiä. Niin kuin äsken kuultiin, niin meillä on vielä fossiilista energiaa Suomessa käytössä noin kolmasosa meidän käyttämästä energiasta. Uusiutuva energia on suurin piirtein saman verran, pikkusen vähemmän, ja siitä yli 80% tällä hetkellä on bioenergiaa. Se on merkittävä energiantuotantomuoto myös Euroopassa, ja meidän viesti on se, että nyt jos katsotaan lähitulevaisuuteen, niin bioenergian osuus uusiutuvasta energiasta tulee pienenemään, mutta sen määrä ja sen kysyntä tulee kasvaan energiajärjestelmässä. Bioenergiaa tarvitaan erityisesti lämmöntuotannossa ja puuenergia tulee lämmöntuotannossa kasvaan. Tämä johtuu siitä, että meillä on just tehty päätös kivihiilen kieltämisestä. Se on merkittävä polttoaine kaukolämpöjärjestelmässä. Viime vuonna 20% kaukolämmöstä tehtiin kivihiilelle. Sen lisäksi meidän arvion mukaan me edustetaan myös turvetta Suomessa. Turpeen käyttö tulee puolittumaan 2030 mennessä. Ja tämä tulee lisään sitten myös muiden energialähteiden kysyntää. Eli tämä on se näkymä, mihin me ollaan menossa. Ja puuenergia tulee olemaan yksi merkittävä keino vastata tähän haasteeseen. Ei ainoa, mutta merkittävä keino. Ja tälle kasvulle on edelleen tilaa bioenergialle. Eli tässä kuvassa nähdään vuoden 2017 puuenergian käyttötaso. Ja sitten meillä helmikuun lopussa valmistui tämmöinen valtioneuvoston rahoittama MALULU-tutkimushanke, jossa tehtiin maankäyttösektorin ja metsien käytön skenaarioita vuoteen 2050 mennessä. Jos lyhyesti sanotaan näistä skenaarioista, niin näyttää, että verrattuna siihen, mitä 2016 arvioitiin, niin Suomen metsät näissä skenaarioissa kasvaa paremmin. Ja tästä syystä myös hiilinielu kehittyy paremmin kuin 2016 arvioitiin. Ja jos katsoo sitten näitä eri puunkäyttömuotoja, niin siellä energiapuun määrä tulee kasvamaan. Ja me tarvitaan tätä tosiaan korvaan näitä fossiilisia polttoaineita. No mistä tätä puuenergiaa saadaan? Meillä suomalainen bioenergia perustuu sivuvirtoihin, metsäteollisuuden sivuvirtoihin ja metsätalouden sivuvirtoihin. Ja yksi semmoinen varsin ilmeinen kohde on se, että meillä on tällä hetkellä metsiä hoitorästejä noin 1,6 miljoonaa hehtaaria kaiken kaikkiaan. Tästä noin puolet on nuorten metsien ensiharvennusrästejä. Ja nämä on hyviä lähteitä myös sitten puuenergialle. Eli kun me tehdään tämmöinen ensiharvennus, se tukee lähialueen taloutta, parantaa jäävän puuston kasvua. Ja sitten korvataan täällä paikallisella voimalaitoksella se polttoaine ja sitten vielä tuhka voidaan palauttaa. No niin.